No tästähän nyt ei tullut hevon persittäkään tästä ruuvipenkissä vääntämisestä. Eli on paskoin tän laakerin. Siinä meni koulun laakeri. Moi taas kaikille! Ja nyt tässä on Solifer TS edennyt siihen vaiheeseen, että me päästään alkaa kasaamaan. Tässä on uusia osia vielä, katsotaan ne ensiksi. Ja sitten muuten tässä on niitä osia, mitä me aletaan nyt tässä ensimmäisenä kasaamaan. Niin lähdetään katsoa sitä ensiksi. Joo, tässähän nyt viimeksi tuossa sorttivideolla mä näytinkin jo sitä, että tässä oli nämä viimeiset osat, mitä me tarvitaan tähän. Ja tässä on tämmönen pensansuodatillinen malli. Aikaisemmin siis sellaista ei ollut, vaan se oli ihan vaan täällä karkeasuodattimella. Niin ostin nyt ihan suodatinmallin. Ne puuttuneet tulpanjohto, tulpahattu tuli tässä. Ja täällä tuli nyt nämä kaikki johdot, mitä mä tarvin. Täällä on jo liitin valmiina, mitä mä tuun käyttää. Mutta tässä nyt vaihdettiin, ja itse asiassa täällä on vaihdettu jo. Niin täällä on vaihdettu se musta johto takaisin harmaaksi. Mulla ei vaan silloin ollut sitä harmaata, mutta nyt se on jo vaihdettu. Joo, sitten oli tämän koko projektin kallein osa. Yksittäinen osa. Yllättävää kyllä, nämä on tosi kalliit. Nämä tuli tuolta Nakkilasta, mutta on ihan laadukkaan oloset. Ja tässä on uudet nämä kromiset keulapumput. Nämä niin sanotut sisäputket. Mä en oikein hyväksynyt niitä. Aiempi se toinen varsinkin oli erittäin ruostunut, toinenkin oli vähän ruostunut. Nyt on kokonaan uudet. Nämä on 120 kappale. Eli nämä ei ole mitenkään edulliset. No sitten täällä on uudet tulpat näihin putkien päihin. Onko se tämä puoli? Se on tämä puoli. Ja uudet tiivisteet. Nämähän on alun perin muovia. Ja käydään katsoa tässä välissä näiden keulaputkien purkua vähän historiasta ja mitä näille tulpille tapahtuu. Tässä on toinen jo purettuna, eli tässä on tämä sisäputki, joka oli aika hyvä se toinen. Tämä toinenhan, mitä mä siinä purkuvideolla jo näytin, niin tämä on aivan jumissa tämä. Eli mun epäilys on, että tämä on ruostunut tuolta kiinni tämä teräsosa tähän alumiiniosaan. Mä en mitään muuta syytä keksi, miksi tää on täysin jumissa tää pumppu. Ja tosta toisesta otin öljyt pihalle ja nois tossa. Jos tätä joku kutsuu öljyksi vielä. Täällä on siis vähän siellä oli tommosta limanuljaskaa veteen sekoittunutta öljyä, mutta suurin osa oli vettä. Eli nämä tiivisteet, ei tämä pölytiiviste, vaan tuo sisällä oleva tiiviste, niin on vuotanut jo pidempään. Vaikka tämä on ollut sisällä, niin se on aikoinaan ottanut sinne vettä ihan huolella. Kuinka paljon mä joudun näihin rahaa upottaa? Mä tosta pikkasen kiillotin, tässähän toisessahan ei siis ollut ruostinjälki, täällä oli ihan muutama pisara ja tuolla on sitten oli vähäsen ruostetta, niin ihan kokeeksi vaan vähän hierasin tätä. Tästähän saisi ihan hyvän tämän suora, mutta mä veikkaan, että tälle huonommalle käy aika huonosti, kun mä avaan tämän, jos se on tosi kovaa kiinni tuolta. Ja tää on kyllä pintaruostunut aika reilusti. Ja kaikkihan tietää, että kun se kromaus on pettänyt, tuolta päästäkin on pettänyt, niin se on heti aika nopeasti samannäköinen uudestaan, että sehän vaatii uuden kova kromin. Ja onko kannattavaa uudelleen kromata vai ostaa jälkituotantoa, jos löytää hyvä laatuisen. Nämä on ihan selkeästi täysin alkuperäistä. Mutta se nähdään, kun me avataan toi. Mitä tosta jää jäljellä? Se, mikä on tässä näissä surullinen kanssa monissa Pajolinkin ja monen muun valmistajan tuotteissa, niin nämä tulpat tai mutterit niin on alumiinisia, teräksisiä jotain. Tässä ne oli muovia. Ja kaikkihan nyt tietää, että toi on sinne jämähtänyt ajan myötä tämä muovikierre, niin tätähän ei niin kuin millään vehkeellä saa täältä ehjänä irti.
Eli tääkin on tosta toisesta, niin tää oli 3/3. Näitä ei enää myydä. Mutta mulla on tossa pari vaihtoehtoa korvaavaa tuotetta, alumiinisia, jotka sais niinku mustaksi, jolloin ne on niinku alkuperäisen näköisiä, vaikka ne onkin alumiinisia. Etsitään siihen, mutta tää on sinänsä nyt mielenkiintoinen. Mitä tälle tapahtuu? Mä uusin tästä joka tapauksessa tämän pölysuojan, sen itse tiivisteen. Mä puhallan nää, mä maalaan nää. Ja sitten nämä sisäputket. Niin ne on arvotus. Mutta katsotaan nyt, mitä siellä on sisällä, kun saadaan toi yksi nyt jotenkin liikkumaan. Se on nyt penkissä kiinni. Ja mä käytän tätä vanhaa. Mullahan oli taas rikkinäinen Paijalin kolmio, jotta mä saan kiristettyä. Tähän ei pysty muuten putkea pitää millään paikalla. Nyt kun mä käänsin, niin kyllä tää itse asiassa nyt lähtee liikkuu. Mikä on hyvä merkki. Se, että liikkuuko se ylös alas itse asiassa, kyllä se vähän yrittää jopa liikkua. Eli varmaan kyllä saadaan toi ehjänä irti. Se mitä me ei saada ehjänä irti on toi päätymutteri, koska se porsii välittömästi. Pyörähtää jo. Tää kestää yhtään momenttia. Joo. Joo. Ne on just niin huono, kun voi vaan ajatella sen olevan. Väkivalta on tässä ratkaisu. Nyt me jatketaan tämän purkamisen kanssa. Sitten tuosta ensimmäisenä, jos näkyy jotenkin. Niin sieltä on toi pääty otettu pois, se muovinen, se on tässä. Sille käy vielä huonommin kuin sille edelliselle. Tuossa on O-rengas, mikä siellä oli. Ja tässä on se sisempi osa, eli se kierreosa, se niin kuin liimautuu sinnekin, ja tässä on se päätyosa. Eli semmonen. Se on aika toivoton. Jonkun verran öljyä otin jo pois sieltä. Tää on tosiaan vettä, niin kuin oli odotettaviskin. Me otetaan tuolta päädystä seuraavaksi öljyt pois. Eli siellä on virallinen tyhjennys. Tai itse asiassa toi ei ole se virallinen, toi on vissiin se virallinen tyhjennys. Tämä tyhjentää kanssa, mutta tämä irrottaa sen putken siitä myöskin. Ja otetaan tosta irti, niin saadaan toi tutti tosta pois. Niin katsotaan, mitä sieltä tulee. No niin, nyt tää on purettu. Tai no, purettu ja purettu, mutta tämähän on se tärkein osa. Kun tää maalataan vielä tietenkin uusiksi, niin se säilytettävää, tää on ihan ok kunnossa. Siellä on sisällä öljymömmöä, vesimömmöä, mutta tää ei ole mennyt miksikään, kun tää on alumiini. Tossa on reunassa vielä se tiiviste, joka on se, joka tässä on falskannut. Niin toinen vaihdetaan ne, otetaan se irti siitä. Muuten siinä ei mitään, se saa pintakäsittely. Tästä sisemmästä liukuputkesta, täältähän lähtee irti tämä osa. Täällähän on mielenkiintoisesti, täällä on ihan ruostetta. Tämmöistä öljyruostemömmöä. Täällä on ollut vesi vähän liian pitkää aikaa. Ja se ei ole jumittanutkin tämän pitäisi liukua täältä silleen hyvin. Tässä mä nyt näytän sen toisen osat, eli tässä se on purettuna. Siellähän on siis sisällä toi jousi, jonka varasta on käytännössä enää toiminut. Siinä ei ole minkäännäköistä vaimennusta enää ollut näissä kummassakaan. Täällä on myös tämä Stefa vielä tuolla päässä. Mutta muuten, niin siis siellä on tän näköinen. Nämä on ne niin sanotut männät, nämä tämmöiset muoviset. Yllättävää kyllä nämä ei ole mennyt, jos ei tuossa toisissakaan ole mennyt, niin nämä ei ole mennyt miksikään. Ja tämäkin on ihan siis pelastettavissa nämä sisuskalut. Sitten siellä on tommonen pieni apujousi ja sitten tuossa on tuo ylempi mäntä.
Ja ne on sokalla tuolla kiinni, sen takia se on tossa kiinni ja tuossa on tommonen holkki vielä, mutta aika silleen yksinkertainen. Eli nämä vaan pitää sen silleen semitiiviinä nämä niin sanotut männät. Tuo jousihan hoitaa sen, se palauttaa ja tämä neste sitten hoitaa sen niin vaimennukset, se ei jää keinumaan. Ja nesteen määrää oikeastaan sitten aika lailla sen kovuuden. Katsotaan ne nesteen määrät sitten, kun ollaan siinä vaiheessa. Ja sitten ne on maalattuna. Näin tulee vielä lakkapintaa. Sillä tulee se lopullinen kiilto ja kestävyys. Eli näiden kasaus tulee nyt sitten kysymykseen ensi videolla. Ei keretä ottaa tähän sitä, niin tää pumput. Niihin liittyy paljon osia. Tässä nämä kaikki osat liittyy niihin etupumppuihin. Näistähän tuli tosi hienot näistä maalatuista ja lakatuista osista. Eli nämä nyt sitten kestää käyttöä. Sen lisäksi toinen näistä männistä oli käyttökelvoton siinä mielessä, että tässä on esimerkiksi se männän itse se mäntä, joka tulee tänne sisään ja tonne tulee lukkosokka. Niin siihen oli tullut, jos se nyt näkyy tuosta kamerasta, niin sen putkessa oli semmoinen vähän vika, sinne on tullut aika paha ura. Ja tästä syystä täällä on uusissa osissa nyt toiseen putkeen, joka oli siis todellakin se pahiten ruostunut, niin täällä on uusi tämmönen mäntä. Täällä on itse asiassa uusi jousikin tonne, toi pikkujousi tonne sisään. Nämä isot jouset oli ihan hyvässä kunnossa. Ja sitten täällä on näitä sokkia, jotka tulee tonne sisään, jotka pitää sitä mäntää paikallaan muun muassa. Ja muuta osaa, mutta katsotaan noiden kasaus seuraavalla kerralla. Mä kunnostin nämä vanhat suojat ja nuo vanhat klipsit ja sen tyyppiset. Et siinä aika paljon käytettiin vanhaa siellä sisällä, mutta mahdollisuuksien mukaan. Joo, sinne on uudet stefatkin sitten kokonaan. Niin nämä on oikeastaan ne tärkeimmät. Nehän menee ihan entiseksi. Äsken stefat oli vuotanut ja sen takia ne oli ruostunut niin pahasti, koska sinne oli päässyt vettä sisään. Ja siellä ei tosiaan sitä öljyä ollut. Joo. Seuraavaksi meillä on ollut tässä jo pidempään tämä mittari. 0 kilometriä. Täysin kunnostettu. Käydään katsoa tää, että miten tämä kunnostettiin, tämä mittari. No sitten alettiin ihan ensimmäisenä testaamaan tätä vanhaa mittaria, että onko se jumissa ja miten se toimii ylipäänsä. Niin porakoneeseen sopiva pää, niin siitä se lähtee pyöriin. Tässä oli tosiaan havaittavissa, kuten tuossa näkyy, niin koska 20 jälkeen niin se hyppää yhtäkkiä ja se rupesi vatkaamaan ihan hullun lailla. Todennäköisesti se sinänsä rasvauksen puutetta, mutta vähän oli tollainen epävarma toiminta. Sitten kun se laski alle 20, niin sitten se alkoi taas niinku stabiloitumaan. Eli tarkoittaa sitä, että puretaan koko mittari. Tässä mittarista itsessään, niin tämähän on tällainen aika veikeitä vehkeitä. Tämähän toimii magneettilla. Tämä pyörii tässä niin kuin omanaan ja sitten se pyörittää X-vauhdilla sen magneetin välityksellä niin metallilevyä, joka sitten tavallaan sutii tuossa tyhjää magneettia, mutta se tekee tästä ihan äärimmäisen epätarkan tällaisesta mittarista. Mä uskon, että nämä on varmaan ollutkaan kellään hirveän tarkkoja, koska tuolla on sitten tämmöinen palautusjousi, joka niinku, se vastaa tähän. Ja toihan tarkoittaa sitä, että jos toi on niinku kireempi, niin tämä sutii enemmän tyhjää, eli näyttää pienempää nopeutta. Et mä veikkaan, että nämä näyttää liikaa nopeutta ajan myötä, koska tämä sutii vähemmän. Tässäkin oli havaittavissa sitä, että tämä heilu hirveästi, eli se ei pysy edes vakaana. Se on aikamoista kellosepän työtä saada tavallaan toi jäykkyys niin kuin oikeaksi tolle enää sen jälkeen. Onko sillä merkitystä, en tiedä, mutta kyllähän sen saisi niin kuin lyömällä ton kiinni ja GPSn kanssa säätäisi sitä sitten ihan ajossa.
tämän kireyttä. Eli vähän yrittäisi jännittää sitä lisää. Varmaan jotenkin niin ne tehdään, en tiedä. Katsotaan paljon se näyttää. Niin. Tämä on niin kuin vähän vajaa 10 000 muuten, eli tähän pyörähtää ympäri kohta. Mä en nyt opeta mittarin ruuvaamiseen, mutta haluan, että tämä lähtee nollasta. Tämähän ei ole mun luku, koska tämä ei ole myöskään tästä alun perin tästä kyseisestä laitteesta. Mä oon tämän purkanut ja mä mainitsin tuosta mittarin ruuvaamisesta, niin se on nyt ruuvattu ylöspäin, niin siinä ei ole tehty mitään huijausta. Eli siellä on komeat 9999 lukemat. Tässä on nyt nämä kaikki osat, mitä tässä on. Tänään mä puhalsin, tässä oli semmoinen röpelömaali, niin vedetään siihen uusi röpelömaali pintaan, musta. Lasi oli tässä hyvässä kunnossa. Se on tuolla, mä oon putsannut sen jo. Ja tässä oli tämmönen kumikehus, mikä TS:ssä on, ja Trialissa oli ainakin. Mä en ole ihan varma, oliko niin, että SM:ssä ei ole kumikehystä, muuten se on sama. Tämä hapotin, sain ne ruostepilkut pois siitä tästä kromikehyksestä. Tämähän ei tässä paljon näy, koska toi on toi kumitatti tuossa päällä, ja tuossa on vaan tiiviste sille mittarille, joka tulee tuon lasin ympärille. Ja täällä on nämä kiinnitysruuvit ja nämä rattaat, mitkä tuossa nyt irtoaa tuossa kohtaa. Tuossa kohtaa, eli tää tulee tohon noin. Ja tämä taas tulee toisena välityksenä vie sen tonne kilometrin lukemalle. Hyvin yksinkertainen, semmonen. No sit kelloseppä kasas sen jo ja siinä on tossa hyvin tommosen alkuperäisen näköinen röpelömaali pinnassa. Täällä näette, täällä on jo hyväkuntoinen etuvalon kumi, etuvalo itsessään ja sitten täällä on nämä pyörittäjä, ihan kunnossaan oleva pyörittäjä nyt. Käydään katsoa niistä, että miten ne päätyy tähän kuntoon. Yksi mitä me ei vielä olla käsitelty ollenkaan, mikä on varmaan oikeastaan viimeinen osa, ja mä en olisi koskenut tähän, on tää etuvalo. Tässähän oli ehjä etuvalo, mikä äärettömän hyvä. Tän kun kiillottaa, tässä on jotain naarmuja, niin tästähän tulee oikein hyvä. Kromit on ihan hyvässä kunnossa, nehän jää kyllä sisäpuolelle, mutta lähinnä noi heijastavat tuolla näyttäisi olevan ihan hyvässä kunnossa. Ei mitään syytä uusia mitään. Kumiosa tää nyt on ihan hirveässä kunnossa, mutta tämähän täytyy vaan pestä ja kiillottaa ja kaikkea, niin tästä tulee oikein hyvä vielä. Nyt me ollaan kunnostettu tää etuvalo. Mä kiillotin tän pinnan. Mä hioin, tässä oli semmosia naarmuja, tosiaan ei 2 tollasta syvempää, mä en viitti hiota syvemmälle. Noi ei haittaa. Tässä oli semmoista skraidua, eli ilmeisesti joskus kaaduttu. Siitä mä vähän hioin, kiillotin ne, myllytin ne. Niin nyt se on niin kirkas, kun tällainen voi olla tämmönen umpio. Tää oli tosi hyvässä kunnossa kyllä, täytyy sanoa. Ja tässä on nyt sitten tää kumijätkä, joka tulee, mihin tää valo tulee sisään. Mä laitan se vasta myöhemmin. Siitä tuli kyllä erittäin hyvä. Siinä on tossa ainoastaan näköjään pieni hinkkauma ollut johonkin, josko vaieriin hinkannut pikkasen, mutta muuten tää on kyllä ihan nyt priimakuntoinen. Eli kelpaa kyllä. Ja tosiaan polttimo, tää on vanha, tää olisi kyllä ihan toimiva, mutta mä nyt tilasin kyllä uuden polttimonkin, että täällä on nyt sitten eteen uusi polttimo, joka on sama kanta ja sama teho. Se vaan kasataan sitten. Piuhathan tästä tosiaan puuttuu vielä, mun täytyy vetää tuo koko sähköistys ensiksi ennen kuin mä voin laittaa tuon tonne sisään. Kun ne piuhat tulee sitten vaan tosta läpi ja sitten ne tulee näihin liittimiin kiinni. Niin katsotaan se siinä johdatuksen yhteydessä vielä. Sitten me voitaisiin oikeastaan seuraavaksi kasata tää pyörittäjä. Siihen me tarvitaan tämä akseli ja tämä pidempi kierreosa, niin sinne päähän tulee nyt tämä mittari. Tai pyörittäjä. Sitten tähän tulee ensimmäisenä tämä holkki.
Se tulee tonne sisään. Sitten sinne tulee tää paksumpi mutteriosa. Katsotaan sen positio sitten tuolla paikallaan. Sitä voi kiristää ja sen positiot voi hakea sitten tuossa. Tielistä päätellen se on ollut tuossa kohti noin pyöreästi. Tänne tulee nyt rasvaa. Tässä on idea se, että tänne tulee tämmönen liukulevy tänne pohjalle. Tuolla on tuo ratas, tonne tulee vaieri, joka pyörittää tuota ratasta. Täällä on tämmönen liukulevy pohjalla ja tämä hammasto ottaa sitten tuohon. Tää on kokonaan nyt putsattu ja sen takia tää on ihan rasvaton, koska täällä oli tosi paljon hiekkaa. Eihän ei pyörinyt käytännössä ollenkaan. Tämä reikä, siihen tulee vaan toi tulppa. Se on niin sanottu rasvanippa, mistä voi jälkikäteen laittaa rasvaa sinne. Mutta nyt kun tää on kokonaan rasvaton, niin me palellaan toi rasvalla, koska tässä ei ole mitään laakerointia. Tää liukulevy käytännössä on se laakerointi tässä. No sehän meni hyvin. Just näin. Mä nyt käytän tämmöstä CRC-rasvaa. Mä en oikein tiedä, mitä tässä pitäisi käyttää, mutta lähinnä, että saadaan tuonne liukulevyn pohjalle ja päälle sitä riittävästi. Tää on nyt vähän tämmöstä sotkemista, mutta putsataan se sitten. Noin. Sitten sinne tulee se liukulevy sinne pohjalle. Ja sitten me laitetaan siihenkin vielä päälle vähän rasvaa. Noin. Ja sama juttu, tää saa kanssa rasvata kokonaan. Saa myös sitä muovin väliin, ettei se kuluta sitä muovia. Sitten sen verran katsotaan, että nuo hampaat osuu tuonne kohdalleen. Eli että tuolta pyörittämällä tämä sitten pyörittää tätä, koska tämähän on se pyörittäjä. Kuten näkyy, niin pyörittää. Tuolla liikkuu jo. Näin. Eli sen jälkeen tulee tämä. Tulee näin päin. Ja ennen sitä tässä oli tämmönen huopa. Onko tää nyt sit kans joku voiteluhuopa tai mikä tää on? Tämmöstä mun ei luutta, mutta tää oli vielä ihan ehjä. Se tulee noiden lovien väliin. Näin. Eli toi tulee sitten seuraavaksi. Tuollahan on kierteet kans tossa. Sitten tulee tonne toi pikkumutteri. Tässä noin päin. Ja tää lukitsee sitten tämän paketin kasaan. Eli toi kiristetään sitten vielä tohon, mutta mä en kiristä sitä vielä. Näin. Ja tämä tulee sitten tonne etunapaan. Nyt on mittari ja pyörittäjä. Tohon tulee siis vaieri vaan sit kiinni. Ja vaieri tulee myös tonne, niin ne on sitten paikallaan. Sitten sen pitäisi toimia. Seuraavana meillä on täällä kunnostettu pesty kaasari. Se on hienon näköinen. Ja nyt se mätsää tuohon koneen tyyliin ja sopii siihen. Katsotaan tästä kaasarista kasausvideo. Tämä on ainoa osa kyllä, mihin löytyy todella hyviä räjäytyskuvia. Ja sillehän nyt on puhtaasti se syy, että tätä Bingin kaasaria ylipäänsä niistä käytetään aika monessa muussakin kohteessa kuin Soliferin mopossa, niin siihen löytyy tosi selkeät. Ainoa mihin löytyy selkeät räjäytyskuvat. Soliferin räjäytyskuvat on kaikki enemmän tai vähemmän hebreaa. Järjestys. Eli meillä on täällä tämä bensakammio. Sinne tulee ensimmäisenä tämä koho. Ja tämä koho tulee nyt niin päin, että tuo lättäpää alaspäin ja tämä reunus alaspäin.
Eli se tulee noin. Sinne tulee tähän. Nyt mulla on tuossa uudet tiivisteet. Mä otan tuolta ton vanhan tiivisteen pois. Tää vanha tiiviste on ihan kivikova. Eli sen takia uusi tiiviste. Ja mulla on tuossa Finmoposta ostettu tiiviste. Ja O-rengas. Ja nyt tää on ihan down. Semmonen kuin tiivisteen pitää olla. Laitetaan se tonne paikoilleen. Ja sitten me laitetaan toi kansi kiinni ja tää tulee nyt näin päin, että toi tulee ulospäin. Helpottaa vaan. Muutenhan tällä asennossa on merkitystä, mutta helpottaa vaan, että tää pumppumekanismi on tuolla puolella. Se on paremmin käsillä. Sitten tähän ruuvit. Täällä on 2 pituista ruuvia, josta toiset on ihan snadisti pidemmät. Ne ei mene ristikkäin. Ja nämä lyhyemmät tulee tänne pumpun puolelle. No. Sitten tänne tulee sisään tämä, mikä tämä nyt onkaan. Tämä nyt kuitenkin säätää sitä ilman ja bensan suhdetta, kun tämä nousee ylös alas. Tai tarkalleen ottaen tämä nousee täältä tämä neula. Se avaa tota. Tämä neulalla on itse asiassa, mä jätän sen samaan paikkaan, mutta onko tässä 3 vai 4 asentoa, että mille korkeudelle toi tulee. Ja toi tulee tonne reikään, tonne sivuun. Reikään ja sitten se menee sinne sisään. Sitten tänne tulee seuraavaksi tämmönen prikka, joka on tämmönen tietyn muotoinen, eli se menee vaan yhdessä suunnassa. Sinne sitten joutuu vähän siirtelee. Ja seuraavaksi siihen tulee päälle toi jousi. Tässä välissä me laitetaan tonne nyt jo valmiiksi uusi vaieri. Vaijerin toi pienempi pää tulee sinne. Tämän vaijerin pitää kulkea ensiksi tästä holkista, tästä säätöjutusta. Se otetaan näyttää. Sitten siinä on toi säätömutteri. Otetaan se nyt ihan tonne perälle. Sitten se vedetään tuosta kannesta läpi. Ja tää taas kieritetään tohon. Mä nyt tosiaan laitan tän ihan pohjaan. Mä käytin tämänkin irti ja tietenkin kiillotin samalla tän ryypyn. Ja tämähän kulki tosi huonosti. Tää oli vääntynyt. Joku oli ilmeisesti vähän survonut voimalla sitä. Nyt se kulkee kivasti. Mä oikasin sen. Sitten tää tulee täältä läpi. Siihen tulee tuo jousi. Sitten tää pitää tulla tuosta toisesta reiästä ensiksi sisään. Ja sitten sen pitää tarttua tonne. Nyt se on siellä. No, tässä välissä tänne toiselle puolelle tulee tää kaasun, onko tää nyt sit ryypyn säätö. Ja se tulee näin päin tonne sisään ja toi tulee tohon tappiin kiinni. Naps. Nyt meillä on kaikki palikat. Ja sitten meillä on enää tiiviste, jonka olisi toki voinut vääntää tonne väliin. Katsotaan kuinka tämä enää onnistuu. No niin, nyt se pitäisi saada tuo neula tuonne pohjalle. Tämä pitäisi saada oikeassa asennossa menemään tonne. Noin. Sitten seuraavaksi meidän täytyy saada tämä menemään oikeassa asennossa tonne. Noin. Sitten tuossa on meidän toi tiiviste, joka pitää saada tulemaan, että se pysyy tuossa oikeassa välissä.
Sitten me vaan painetaan niin, että tämä kansi menee kasaan. Ja laitetaan siihen pultit. Nyt me voidaan vähän testaa sitä. No niin. Ja nyt kun me vedetään tästä, kyllä se aukeaa se läppä siellä. Tuolla se näkyy. Kyllä. Ja sitten tästä meillä pitäisi mennä tuo ryyppyläppä kiinni. Ja menikin. Ja sitten sen pitäisi aukea. Kyllä, kun vedetään kaasusta. Niin sanottu stroke-läppä. Semmoisella nimellä kaiketi sitä kutsutaan. Tää menee nyt kivasti kiinni ja nyt tää aukeaa. Tää oli tosiaan ihan jumissa tämä vekotin kanssa. Joo. Tuohon tulee bensaletku. Toihan jää auki. Tämähän on se huohotus tuolla. Ja toi mun pitää vielä kiristää. Siellä on se suutin ja tässä on se säätösuutin sitten, mikä tässä on spesiaalinen ja tuossa on tyhjäkäyntiruuvi. Jota varmaan joutuu sitten säätämään, kun kuulee miten se käy. Eli tämähän nyt ei ole sitten enää muuta kuin lyödään tiivisten väliin ja sitten se tulee kiinni tuonne. Mä laitan tän vasta sitten, kun kone on paikallaan, tämän kaasarin. Siellä on vajeri jo paikallaan, niin se on vaan enää kiinnittämistä valmis. Sitten keskiöt. Tässähän on yksi iso työ, on se pinnojen laittaminen. Meillähän on uudet kehät tuolla. Niin katsotaan erillisessä videossa, eli ensi videolla se, kuinka ne pinnat siihen tulee ja kuinka ne kiristetään. Nyt on suht helppo, kun meillä on suorat kehät. Meidän ei tarvitse tavallaan lähteä oikoon mitään. Niin katsotaan ensiksi, miten ne pääsi tohon asti. Meillä on takanapa ja oikeastaan koko takavanne, etuvanne. Kuten näitte, niin mullahan on uudet kehät näihin. Mulla on myös uudet pinnat näihin, joten ja renkaat. Ainoa minkä mä säästän, onpas väliä, niin on toi etu- ja takakeskiö. Rattaat toki uudet, kaikki nämä kiristäjät uudet. Eli me lähdetään purkaan näitä. Renkaat pois, pinnat vedetään kylmästi poikki ja me entisöidään ja puhalletaan nämä keskiöt ja vaihdetaan sinne kaikki sisuskalut. Ei muuta kuin hommia. Vanteet olisi siinä, tai keskiöt olisi purettuna. Ja mä hetken mietin ja yritin avaa ensimmäisiä, kuten varmaan näitte. Nehän on niin ruosteista, eihän ne mihinkään rälläkkä käteen ja kaikki poikki. Nyt meillä on keskiöt. Otetaan vaan noin jämät tosta pois ja lähdetään purkaan. Näiden napalaakerien purkamiseen vinkki. Toi sisäkehä tuolla
on irtonainen. Ja tähän laakerin ei nyt oikein pääse käsiksi mitenkään millään vetäjällä. Niin tää liikkuu sen verran toi sisäholkki tuolla laidasta laitaan. Eli työntää toiseen laitaan ja sitten jollain sopivalla työkalulla, missä on tarpeeksi terävä reuna, niin pääsee just tuohon laakerin reunaan. Tää on tosi jumissa ja sen takia lämmitetään ensiksi tää laakerin ulkokehä kuumailmapuoltimella. Tällä hengenvaarallisella. En ole saanut sähköiskua vielä. Niin jos se laajentaisi tuota pesää vähän ja myöskin polttaa ne mahdolliset ruosteet sieltä pois, niin lämmitys ja sitten pieni napautus. Otetaan vaikka toi puoli ensin. Sitten käännetään ja katsotaan lähtisikö. Työnnetään ihan toiseen laitaan. Mä nyt tein sit loppupeleissä niin, koska se ei vaan onnistunut, ne oli niin jumissa. Niin mä tein niin, että mä hitsasin, en tätä, mutta pultin hitsasin tohon kiinni siihen laakeriin. Ja sen jälkeen mä löin tuolta sen laakerin sen pultin kanssa pihalle. Siinä kävi niin, että tämä kuppi tuli ulos kokonaan, mikä on ihan ok. Ja sen jälkeen mulla oli tästä helppo prässää se laakeri pois. Tyylejä on monia, mutta nämä oli niin tiukassa, että ne ei olisi kyllä lähtenyt. Sitten otetaan laakerit seuraavaksi, eli kasataan nämä laakerit tänne paikoilleen. Tämän pitäisi olla aika helppo juttu. Niin. Ja tapit tonne sisään. Nämä onkin jumittunut jo kiinni, mutta lyödään ne sen verran irti. Niin kasataan ne. Eli ihan ensiksi etin sopivan kokoiset hylsyt. Mä en viitti painaa tuosta reunasta, niin mä painan tämän toisen puolen holkin tonne paikalleen. Toi menee vielä läpi, sen jälkeen tämä sisälle tuleva juttu sinne sisään. Niin aloitetaan sillä. No niin. Nyt se on pohjassa. Ja niin me laitetaan nyt toinen laakeri tänne. Prässihän olisi näissä näppärä, mutta tää ruuvipenkki ajaa asiansa tässä. Katsoo vaan, että se menee suoraan. Prässillä on ehkä vähän helpompi saada suoraan menemään, jolloin se menee helpommin. No tästähän nyt ei tullut hevon persittäkään tästä ruuvipenkissä vääntämisestä. Eli mä paskoin tän laakeri. Siinä meni kouen laakeri. Se varmaan, joo, kuten näkyy, niin tää on jotenkin pullistunut. Ja se rupesi painaa ton tiivisteen rikki. Ja sieltä tulee rasvat pihalle, siksi tää on ihan märkä. Ja kun tätä pyörittää nyt, niin tää tässä yhdessä kohtaa niin jämähtää ja sitten se jatkaa taas. Eli tää taisi mennä vähän soikeeksi. Eli se suoraa painaminen, se on vaan niinku tärkeä. Tästä ei nyt tullut mitään. Siirrytään prässiin. No niin, kuten tästä näkyy, niin nyt siirryttiin prässiin ja vähän lämmitin tota kehää ja sitten sen jälkeen pieni painallus. On tää prässi vaan ihmeellinen vehe, että verrattuna kaikkiin muihin kotikonsteihin, niin suosittelen käyttämään. Säästää hermoja ja rahaa. No niin, eli seuraavassa jaksossa me sitten enää kasataan, että nyt ei ole mitään kunnostettavaa enää. Me kasataan seuraavaksi nuo pinnat, eli takavanteet kokonaisuudessa. Ja siihen liittyy sitten nämäkin osat, siinä on ne jarruosat, mitkä tulee siihen sitten kiinni siihen napaan. Siellä on keula kasataan, ne on sitten valmiiksi asennettavissa runkoon. Tästä tulee varmaan kokonaisuudessaan ehkä 3 videoa vielä koko kasauksesta, eli siinä viimeisessä sitten se on niin kuin valmis. Sitten me rekisteröidään se sen jälkeen. Näitä videoita alkaa nyt varmaan tulee tässä ihan viikoittain.
Eli tämä tulee nyt hyvin nopeasti tästä valmiiksi. Ja noi kulutkin me käydään tuossa läpi sitten viimeisenä, että mitä tämä kokonaisuus on tullut maksamaan. Se on aika paljon ja näytän sen sitten kyllä. Eli seuratkaa kanavaa, niin pysytte ajan tasalle, missä mennään ja nähdään tää loppu. Ei muuta. Seuraavaan videosta taas. Moi!